Tervepä terve ja tervetuloa takaa tänne kanavalle. Odotetaan nyt sitten tälleen niin kuin murtain tämä koko homma. Ja kiitos kun klikkasit tätä videota. Olen erittäin tyytyväinen, että ollaan taas täällä myyntivideoiden parissa. Ja jos et ole nyt kuitenkaan vielä tilannut tätä kanavaa, niin hyvä juttu. Nyt voit tilata se esimerkiksi tosta klikkaamalla tai ton tyyppisestä napista, mikä on siinä alhaalla, niin yhtiöni kiittää erittäin paljon. Ja tämän videon aiheena on vähän nyt antaa tämmöistä niinku lisätietoa sitten vuoteen 2021 myyntiin ja vähän niinku ajatuksia yleisellä tasolla siis niinku myynnistä. Ja sitten antaa muutamia pari vinkkiä, tai itse kolme vinkkiä korjaus edelliseen niin vuoden 2021 puhelinmyyntiä ajatellen. Eli käydäänpä nyt sitten suoraan asiaan, niin ei mitään sen kummempia muita juttuja puliisematta. En tiedä, mistä tämä murra oikeasti tulee. Okei, eli mun ensimmäinen vinkki on se, että jos sulla on nihkeä fiilis ja sun pitäisi niinku soittaa siinä, niin teepä seuraavanlainen juttu. Eli jos sulla on nenän edessä just se prospektilista sitten ja sitten siellä lukee vaikka esimerkiksi mun nimi, vaikka Mikko Tuomi, ja sit sun pitää soittaa just Mikolle, niin ennen kuin soitat, niin sanoppa sitä ennen, että Mikko perkele. Ja sit heti sen jälkeen soitat, koska heti sen jälkeen ainakin mulla tulee heti niin parempi fiilis siitä, että kertoo itselleen tämmösen niin hauskan vitsin. Ja jos siinä on joku toinen nimi, esimerkiksi vaikka joku Mikko Mallikas tai kuka tahansa, niin sanot vaan sen etunimen ääneen ja sit lähdet soittaa. Jos sä nyt oot sitten jossain semmoisessa tilassa, että sä soittelet niinku, tai jos siinä on samassa tilassa on paljon ihmisiä, jotka kans soittelee, niin sano se ehkä vaikka sitten kuiskaten siinä itsellesi, että Mikko perkele, ja sit soitat. Niin heti ainakin rupes niinku fiilis piristymään. Ja sit toinen juttu on sit se, mistä mä ite vähän mulla on kanssa ollut vähän aikaisemmin ongelmia tän kanssa, ja ehkä varmaan jopa vieläkin, niin entä jos asiakas soittaakin sulle takas, ja sun puhelin soittaa, että silleen, oh my god, kuka mulle soittaa, ja sit sä et tiedä sit, kuka se niinku on, että kun sä et näe sitä vaikka sitä nimeä sit siinä, että onkohan tää nyt niinku joku puhelu jostain, niin se on pelkästään itse asiassa positiivinen asia, jos joku soittaa sulle takas. Eli teet vaan ihan sillä tavalla, että vastaat siihen puheluun rohkeasti, sanot kuka olet ja mistä sitten, mihin soitit tai kuka soitti. Eli sanot kuka olet ja mistä soitat. Ja jos lopettaa se asiakas sitten se puhelu niin kuin heti, niin olkoon se asia sitten kuitenkin niin, että tälleen. Ja sitten kolmantena vinkkinä on sitten se, että kun mä oon sanonut aikaisemmin, että soitinko hyvään aikaan, niin tätä voisi tässä jalostaa nyt, tai nyt mä oon vähän jalostanut tätä parempaan suuntaan. Niin sä voit sanoa että aluksi, että kun sä lähdet soittamaan joku vastaa siellä vaikka, että Martti Ahtisaari, niin minä tältä yritys Oyjistä, terve. Ja sit sä sanot, että terve. Ja sitten, että miten hyvään aikaan soitin. Eli et sanokaan sit sitä, että soitinko hyvään aikaan, vaan sanotaan, että vaikka, että miten hyvään aikaan soitin. Siinä on kuitenkin hiuksen hieno ero. Niin se ei voi ihan heti vastata sit siihen, tai jotain tämmöistä niin kuin näin. Eli asiakas pääsee vähän niin kuin miettimään sitten niin kuin sitä asiaa, että minkälaisessa tilanteessa itse on. Ja kertoo tarvittaessa, no joo, että mä oon vaikka töissä ja mulla on tässä joku palaveri kesken tai jotain semmoista. Mutta kerro vaan, että näin. Et siinä oli noi vinkit. Ja sitten nyt tähän näin lopuksi mä voisin kertoa vähän niin kuin ajatuksia niin kuin yleisellä tasolla nyt sitten, mitä tämän kevätkauden aikana on sitten niin kuin tulossa. Eli mä jatkan ihan edelleen nyt niin kuin tästä hetkestä eteenpäin. Viikon välein tulee uusi YouTube-video ja se päivä, jolloin mä niin kuin aina sitten niin kuin laitan ne videot linjoille, ne on sunnuntai. Eli sitten niin kuin toisin mainita, mutta siis näillä näkymin tämä aikataulu. Ja sitten mitä kaikkea niin kuin tiedossa sitten tämän kevään aikana, on se, että mä oon tekemässä niin kuin ainakin nyt yhden, ehkä kaksi pidempää videota, eli tyyliin jotain 25 minuuttia, 45 minuuttia tai jotain sinne päin. Ja sitten mahdollisesti on tulossa sitten yksi vieraileva luennoitsija tänne niin kuin näin kertomaan sitten niin kuin
myynnistä tai siis myyntiin liittyvistä asioista. Että tämmöistä on niin kuin sitten niin kuin tiedossa. Eli niin kuin sanottu, niin tilaa kanava, tykkää, käy katsoa vaikka puhelinmyyntijutut. Instagram-kanava, sinne laitan kanssa ihan ajankohtaista tietoa, että mitä mun kanavalle kuuluu ja mitä täällä kaikkea niin kuin tapahtuu sitten kulissien takana. Ja viljelen sitten kanssa joitain hauskoja myyntimeemejäkin sitten sinne. Hyvä. Elikkä ei kai tässä mitään muuta kuin outro kehiin. Miten Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaat tämä kanava. Tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle niin, että missaa näitä videoita. 3. Kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutesi kasvaa. 4. Jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joku tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa. Ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas, niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.